Tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Taco Bellin kanssa. Ja tosi moni teistä on varmaan jo nähnyt, me pistettiin käyntiin mun Instagramissa arvonta, jossa yksi osallistuja voi voittaa ilmaisen tuotannon sen biisiin. Ja mä teen siihen kaikki promot, mä kuvaan siitä videon, kun me tehdään se biisi. Eli siis käytännössä tehdään tuntemattomasta artistista viraali artisti. Mulla on nyt nää 3 parasta demoa, jotka on valikoitunut sieltä. Tänne tuli ihan kasapäin näitä demoja. Ja siellä on Taco Bellin tiimi ja niinku ammatti-DJ:t, musiikkialan vaikuttajat on valinnut 3 parasta biisiä. Näistä 3 parhaasta biisistä mä päätän voittajan. Ja mä soitan sille voittajalle videopuhelun, jossa mä ilmoitan siitä voitosta. Siitä tulee ihan superhauskaa. Niin kuunnellaan nää biisit. Katsotaan, kuka voisi olla potentiaalisin näistä ja miksi. Let's go! Biisi numero 1, Betoni Betoni, niminen träkki, ja kuunnellaan. Parvi lennät kylmää pakoo, pelkäät huomista betonian armoa. Oot ystävä entinen, et enää sama ihminen. Kadun tunnetaan monella nimellä, ku Titanic syvissä vesissä. Päivävalo et kaipa viidyt öis, saat haamu entisestään. Häh, pitääks artikuloida? Hokkuus, pokkuus, oot koukus, loukus. Betoni, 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 betoni. Kylmää ku harmaa, betoni, betoni. Biitti oli tosi mielenkiintoisen kuulonen. Ihan hyvä flow, kiva, mun mielestä kiva. Sellainen niin kuin, nimenomaan betoni betoni. Kertoo tietyllä tavalla ehkä tällaisesta Helsingin niin kuin harmaudesta ja betoniviidakosta, mitä esimerkiksi löytyy Merihaasta, Kalliosta. Ihan solidi. Katsotaan seuraava. Tässä on artisti numero 2. Hei, yeah, yeah, yeah. Baido. Yeah, yeah, yeah. Okei. Okay. La presión de note. Hay gente que no te deja ni vivir. Pendiente gatilla hablando mierda por ahí. Hay gente que no te deja respirar ni vivir. Yo coronao nací, voy a ser feliz. Yo con el incendio en la mano. Los falsos se van a morir. Falla más falla le damos. Te curra dar antimisil. Biisin nimi More Fire, kavernimi Byron, -321. Top 3 päässyt, en yhtään ihmettele. Hyvä meininki, hyvä trakki. Mä tykkäsin tosta. Mä fiilasin tota. Kuunnellaan meidän 3. eli viimeinen biisi ja sit valitaan. On TikTok. Cause I just wanna let him be. I ain't a productive queen. I like to enjoy my Sunday mornings. I'm on the phone all day long. Still won't reply to your phone calls. I like to be on my own. Cause I'm lazy. Lazy. So lazy. Kaikki biisit kuunneltu. Kyllä mä dikkaan tosi paljon R&B-soundista. Tässä oli tällaista R&B-soulia. Tosi lahjakkaan kuulonen. Noin 2 ekaa oli silleen, että ekas oli vähän sellainen niin kuin melankolinen fiilis. Tokas oli sitten sellainen, että let's go-meininki. Ja tässä 3. oli tällainen niin kuin soulful, sielukas R&B-meininki. Ja tää on ehkä sellainen, mitä mä haluan itse lähteä niin kuin työstää. Mä niin kuin dikkasin saman tien tästä. Kyllä mä sano, tää vika on se, millä mennään. Let's go! Te voitte kommentteihin kirjoittaa, mikä teidän mielestä oli näistä paras biisi näistä 3. Mut mun mielestä ihan niin kuin silleen, että mä dikkasin tästä kaikista eniten. Mä hoidan tän puhelinnumeron, tän henkilön, ja soitetaan hänelle. Ja katsotaan, minkälainen fiilis silloin, kun ilmoitetaan voitosta. Ja sit pari päivä päästä mennään studiolle, siellä on gas. Mestoilla mä kuvaan sieltä matskuun, me tehdään tää biisi, todennäköisesti tää biisi, loppuun. Lähdetään soittaa tälle voittajalle ja nähdään ihan just, mä menen tonne autoon tonne ulos, täällä sisällä on vähän niinku tällainen, ei niin valosaa, niin mennään tonne ulos soittaa. Let's go! Soitetaan tälle Mimmille ja ilmoittaa, että hei, sä oot nyt voittanut tän, mikä fiilis?
No niin, hyvää päivää. Mitä kuuluu? Hyvää. Sä voitit sen Taco Bell kilpailun, biisikilpailun sun biisillä ja sä pääset meidän kanssa studiolle tekemään musaa. Oikeesti? Mikä fiilis? Ei oo totta. Tehdään video, tehdään sulle biisi, fiilistellään. Onnea voitosta, tosi siisti juttu. Siis mitä ihmettä? Mä olen ihan Hyvä, moi moi. Joo, moi. Se oli siinä, oli ainakin ihan fiiliksissä. Ja täällä on niin, kuin niin kuuma, että mäkin oon ihan fiiliksissä. Ja mä oon ihan liekeissä kaikkea muutakin. Mut me nähdään ihan hetken päästä studiolla, kun me mennään tekemään toi biisi. Katsotaan mitä siitä tulee. Tehdään tästä mimmistä stara. Let's go, eiks niin? 2 hours later. Joo, mitä äijä, mikä meininki? Kaikki hyvin, tervetuloa. Kiitos. Teillä on tää sessari menossa. Joo. What up? Mikäs voittajafiilis? Mahtavaa. Tässä on Iiris. Iiris on 21-vuotias Tampereelta, harrastuksina on musiikki, eikä Iiris oo ikin kattonut Titanickia. Te ootte hetken jo täällä duunailu. Joo, sanois, että pari timmoa ollaan tehty tässä näin, että... No niin. Kuulostaa super hyvältä. Katsotaan vähän. Täällä äänitellään, sit otetaan meidän voittajalta pient. En mä nyt sano haastista, mut otetaan fiiliksiä. Kysytään mikä meininki, onks innoissaan. Ainakin näyttää siltä, että on innoissa. Hyvä, mut palataan ihan just. Meillä on täällä nyt Iiris studiossa istumassa. Pääpäivä nimittäin. H-hetki, pääsit tänne Helsinkiin äänittää. Mikä fiilis? Silleen niinku nyt. Siis ihan mahtava. Onks tää sun eka kerta, kun sä oot niinku ammattilais? Joo, siis tuntuu, että mä oon haaveillut tästä hetkestä kyllä kauan. Tai itseasiassa tuottaja, joka istuu tuolla takan, sanoi, että sä olit jossain onnettomuudessa. Mikä homma? Joo, mä ajoin sellaista alamäkeä pyörällä ja sitten eräs herra avasi just auton ovensa, niin lensin. Ja vähän on naarmuja täällä, toivottavasti ei näy. Ja niskatuki tuolla kassissa, mutta... Niskatukikin? Joo, mutta se on vaan kivun lievitykseen, että mä nyt pärjään ilman. Wow. Mistä sä inspiroiduit tähän biisiin? Mistä sä niinku kerrot tässä? Tää on englannin kielellä, niin silleen, että... No siis mä haluan vaan kertoa, että tavallaan on ok olla laiska, you know. Se on ihan fine, ei tarvi koko ajan olla tosi productive ja jatkuvasti olla tekemässä jotain. Et ei tarvi tuntea syyllisyyttä siitä, että on vaan päivän paikka sängyssä. Kauan sä oot niinku laulanut tai tehnyt musiikkia? Osaat sä yhtään sanoa? No, mä oon laulanut aina, mut sit mä aloitin niinku laulutunnit, kun mä olin 15. Mä lauloin operaa. Ja sitten mä aloitin tekemään musiikkia ehkä silloin 15-16-vuotiaana. Okei. No mut sä oot Tampereelta, eiks ollut näin? Shoutout Tampere, hei. Kommentoi, jos säkin oot Tampereella. Mitkä on sun odotukset siitä, kun tää biisi julkaistaan? Mitä sä odotat, että tapahtuu tai miten tää biisi vaikuttaa? No mitä sä vaan odotat, että niinku tapahtuu käytännössä? No mä toivon, että ihmiset pystyy niinku just... Vaibailee, vibailee sen ääressä ja tykkää siitä ja että moni kuuntelee. Tehkää TikTokkeja tähän biisiin. Okei, okay, eiks niin? Tehkää TikTokkeja. TikTok tässä, dance. Ja sanotaan tälleen, mä shoutouttaan 2 katsotuin TikTokkiin mun Instagramissa, joten ottakaa haltuun, tehkää tästä biisistä TikTokkeja. Mitä kekseliämpi, sitä parempi. Niin? Mä odotan. Nyt meitsi tuli studiolta ulos. Huhhuh, oli niin hyvä biisi, että oikein
Mä oon ihan hies, tiedätkö, sen takia oli niin hiittiä. Mutta ota tää biisi haltuun, kun se tulee. Muista droppaa like tähän videoon, muista kommentoida. Ja me nähdään taas ensi videossa. Kiitos kaikille katsojille. Kiitos Taco Bell, kiitos Iiris, kiitos Gas Gas. Shoutout kaikille teille. Kiitos, peace out.